Kauneuskokeet podissa kaksi esteettistä sairaanhoitajaa Simona ja Nora tutkivat ja testaavat erilaisia kauneustrendejä. Mistä niissä on kyse, mitkä on vörttiä ja mitkä ei? Moro moro. Tervetuloa tähän Kauneuskokeet podcastiin. Täällä studiossa on Simona ja Nora. Hyvä. Mikäs tämä meidän aihe tänään nyt, tämä ensimmäisen jakson aihe on? Tänään puhutaan vähän botuliinista. Mitä se on? Botuliinihan on siis lääkeaine, hermomyrkky. Sillä saadaan lihakset lamautumaan. Aivan. Sitähän siis käytetään esteettisessä tarkoituksessa silottamaan ryppyjä, mutta sitten sitä joihinkin sairauksiin sitä myös käytetään. Kyllä. Mutta kaikki on varmasti botoksista kuullut. Se on sen kauppanimi, yksi niistä. Mutta botuliini on sen vaikuttavan aineen nimi. Aivan. Mutta tänään siis puhutaan vähän sellainen meidän kokemuksista enemmän. Mennään siihen myöhemmin, mutta me molemmat käytiin ottamassa tämmöinen hoito. Kyllä. Puhutaan enemmän siitä niin kuin esteettisestä tarkoituksista. Kyllä. Tässä ei nyt pureuduta niihin lääketieteellisiin hoitoihin, vaan enemmänkin siihen esteettisen puoleen. Että miten laitetaan botoksia huuliin ja mitä näitä nyt on, näitä tabuja. Niin. No, mihin sitä botoksia voi laittaa? No, hyvin yleinen paikka on siis otsarypyt. Voidaan nostaa kulmia sillä. Sitten no siis huulinkin voi sitä laittaa, että tuohon niin kuin, jos on ienhymy, niin siihen. Tai sitten niin kuin, jos haluaa sitä huulta silleen tuoda enemmän esille, niin semmoinen lip flippi. Nyt mä sanoin sen oikein. Nyt sä sanoit sen oikein, joo, lip flip. Näitähän on siis leikkaus nimeltä lip lift. Ja botoksilla tehty on lip flip. Jep. Ja me mennään aina sekaisin niissä. Joo. Joo, elikkä siis botoksia voidaan laittaa huuliin. Jep. Se mä olisin ehkä halunnut kokeilla sen lip flipin, mutta se sitten, no mun hoidossa sitä nyt ei sitten tehty, mutta se on vähän semmoinen silleen, tiedätkö kun se huuli ei, sä et pysty enää silleen niin kuin laittaa huulia silleen törölle. Niinpä. Siis sä et voi niinku, tai siis voit, mutta se varsinkin ekat viikot se on tosi hassun tuntusta. Esimerkiksi niinku imee pillillä, tehdä semmoista pusuliikettä. Et lip lift on kyllä, se ei toimi kaikilla. Se ei myöskään siis täytä huulta tai mitään, vaan se relaksoi sen lihaksen siinä sun huulella ympärillä. Ja silloin se niinku tulee enemmän esiin. Mutta tämä ei tietenkään sovi kaikille, mutta tätä voi myös kokeilla, jos ei täyteaineet esimerkiksi halua kokeilla huuliin. Meidän kaveri myös se, jos se olisi kans niin kun, se mietti silloin, että haluatko se tulla ottaa näitä, mutta se olisi ottanut siis leukaan. Kyllä. Mitä se tekee? Siis leukaa voi tulla semmoista vähän niin kuin appelsiini-ihon näköistä, kun se lihas niin kuin aktivoituu. Niin se auttaa siihen, kun siellä laitetaan pikkasen botoksia siihen leukalihakseen, niin se vähän niin kuin silleen, jos se leuka on silleen, niin kuin, tiedätkö, silleen ylhäällä tai silleen, ja sitten se, niin kuin, se rentouttaa sen ja sitten se silleen se silottuu silloin, kyllä. Aivan. No miten muuten sitten siis ilmeisesti sitä voi käyttää myös siis, jos narskuttelee hampaita. Joo, kyllä. Jos sulla on paljon migreenikohtauksia tai kovia päänsärkyjä ylipäätään, niskat tuntuu olevan jotenkin niin kuin jumissa. Se voi johtua siitä, että sä niin kuin puristat hampaita yhteen ja niin kuin narskuttelet öisin. Sitä tekee aika huomaamattomasti. Ja siihen kanssa käytetään botoksia. Laitetaan tuonne leukaperiin semmoiseen masseterlihakseen. Ja se auttaa aika kivasti siihen, että sä et niinku enää, tai se ei ole enää niin voimakas se
lihas silloin. Mulla on sitä tai siis paljon. Siis, tää on hauska, kun siis niinku just samasta asiasta nyt on käynyt hammaslääkärissä ja siellä niinku suositellaan silleen, että oot sä koittanut hieroa niitä? No olen. Jep. Sitten just silleen, että haluatko purentakiskot. Mutta ei se poista sitä niinku ongelmaa, että oikeastaan se botox on, niinku, mitä mäkin olen miettinyt, että olisi niinku kiva kokeilla ehkä, koska se sitten niinku, se poistaisi vähän niinku sen liikkeen, että sitten ei tulisi niinku silleen niin voimakkaasti purtua hampaita. Just se, kun se on tavallaan, kun se on niin aktiivinen se lihas siellä, sä oot jäytänyt niitä niin kauan, sä oot niin kun pumpannut sitä lihasta ja se on niin silleen huomaamatta teet, niin se on vaikea, että joo, sä voit saada hieronnasta apua myös tai purentakiskosta, että sä et sit niinku niitä hampaita tavallaan tuhoa, mutta kyllä botox voi auttaa. Tää on enemmänkin, tässä on myös joillakin semmoinen hyvä esteettinen niin kuin puoli, että kasvot voi kaventua, kun ne lihakset pienenee. Mutta tämä on enemmän just semmoinen, että bruksismin hoitoon. Aivan niin kuin sairaudenhoitoon. Niin. No miten muuten sitten, oot sä törmännyt TikTokissa? Nyt on trendannut joku tällainen Barbie-botox. Joo, mä oon nähnyt. Silleen, että sitä laitettaisiin niinku olkalihaksiin ja sitten sulla tulisi sellaiset niinku kaula niinku sillä kasvaa ja sitten saisit enemmän semmoinen. Joo, semmoinen niinku, ne niskat vähän niinku laskeutuu. Hartiat laskeutuu. Niin, hartiat. Niin joo, kyllä siis tää on nyt joku uusi trendi. Ei ole ehkä Suomeen vielä ainakaan niinku sillai. En ole hirveästi nähnyt, että kukaan olisi puhunut, että olisi kokeillut tai ottanut. Jossain videossa mainittiin sitä, että se niinku Barbie-botox olisi semmoinen, että se niinku auttaisi migreenin hoitoon. Mun mielestä botoxin niinku vaikutuksia on tutkittu, että niitä jotenkin se auttaisi jotenkin migreenin hoitoon. Kyllä. Et jos jotain tiettyjä niinku kallonpohjalihaksia. No mitä riskejä botox-hoitoon liittyy? No siis, koska se on hermomyrkky, niin siinä on aina, se on lääkeaine, joten siinä on aina vähän riskejä tietysti. Ja sitten se, no tietty riskit yliannostus, että sitä pistettäisiin liikaa. Se kulkeutuisi väärään paikkaan, jolloin se lamaisi väärän lihaksen. Tai sitten ihan siis on sellainen botox-myrkytys mun tietääkseni mahdollinen. Mutta se on tosi harvinainen, että niinku suurissa määrissä se voi niinku oikeasti sillain kulkeutua verenkiertoon ja tyyliin lamata hengitystiet. Niin, jep. Joo siis, jep. Mutta se on aika todella harvinaista, että ei, niinku siinä saa olla aika suuret määrät kyseessä, jos näin tapahtuisi. Että ei nyt ihan se eka riski ole. Mutta kuka sitten, niin jos sillä kerta on riskejä ja se on lääkeaine, niin kuka sitä saa pistää? Sitähän saa pistää siis Valviran niin kun luvat saanut lääkäri tai sairaanhoitaja lääkärin valvonnassa. Meillä tällä hetkellä itse haetaan niitä lupia ja se on kyllä aikamoinen niin kuin paperisota. Että tämä, missä mä kävin laittaa, niin hän sanoi, että siis on niin kuin yhtä paperia vaille tyyliin sairaala, mitä kaikkea siihen vaaditaan. Kyllä, että onneksi sitä valvotaan, niin silloin se on sitten aina turvallisempaa se itse hoito. Tiesitkö muuten, että siis Briteissä, siis niin kuin mikä se on, UK, mikä se on, United Kingdom, tai siellä, niin siellä on vasta nyt tullut sellainen laki, että vaan terveydenhuoltoalan ammattilaiset saa pistää botoxia. Oikeasti? Ai botoksia? Joo. Me just tänään, ennen kuin me tultiin tänne, niin mä katsoin sellaista liveä yhdestä niin kuin lääkäristä, joka tälleen, ja sitten se oli vaan silleen, thank God, oikeasti tänne tulee tämä niin kuin laki, että niin kuin oikeasti vaan ammattilaiset saa pistää sitä. Se on aika sos, koska se on kuitenkin lääkeaine. Ethän se Suomessa saa sitä niinku ostettua ilman reseptiä. Mutta siellähän siis myös saa siis just täyteaine poistoainetta, hyaluronidaasia ostettua ihan siis katukaupasta. Aivan. No mut hei, me käytiin itse ottamassa botoksia. Jep.
mitä kokemuksia sulta löytyy? No mähän on täällä nyt ihan siitä hymyssä suin. Siis mä rakastan tota ainetta. Mä oon ihan sillä, että mä haluan lisää. Mä haluan hoitaa joka ikisen niin kuin otsaryppyn. Ei mulla edes ole otsaryppyä, mutta siis haluan hoitaa ne. Ja siis mä haluan kokeilla sitä lip-flippiä, vaikka se nyt vaikuttaisikin puheeseen. Mutta siis rakastan. Mihin sä otit sitä? Mulla on siis aika vahva ienhymy. Eli silloin kun mä hymyilen, niin mulla näkyy ikenet. Otin siis siihen, mikä toi on, nenän alle. Tuossa on sellaiset 3 lihasta, jotka niin kuin vaikuttaa siihen hymyyn. Ja mä otin siihen. Ja mitä se niin kuin sitten tekee? Se lamaa niitä lihaksia sillä tavalla, että sit kun mä hymyilen, niin se ei niin vahvasti enää se ylähuuli nouse sieltä niin kuin hampaiden yli. Niin, että se peittää sitä, niin kuin, että se ien ei näy, kun sä hymyilet. Joo, just näin. Jep. Rakastan ainetta. Oisin ehkä halunnut käydä siinä jälkitarkastuksessa. Tämä oli nyt oma syy, että mä en käynyt. Yleensä siinä on silleen, että sä käyt ensin pistää sen aineen. Sitten sä odotat pari viikkoa, että toimiko se. Sitten sä voit käydä siellä klinikalla. Ne lisää ehkä sulle vähän. Tai sitten on silleen, että tämä on niinku hyvä. Mun olisi ehkä pitänyt käydä siellä. Mutta mä nyt jätin sen tekemättä ja nyt joudun odottamaan jonkin aikaa ennen kuin mä saan ottaa sitä lisää. Niin tähänhän liittyy niin kun se, että sä et voi mennä vaan ja ottaa sitä, vaan siellä liittyy riski. Että jos sä otat, tai sä et voi ottaa potoksia yhtään mihinkään sun kehossa 3 kuukauden sisällä, kun sä olet ottanut potoksia. Niin, eli siis ei voi ottaa toiselle alueelle. Niin. Eli jos sä käyt ottaa nyt vaikka ton ienhymyn, niin sä et voi mennä pari viikon päästä ottaa otsaan, vaan sit sun pitää silleen odottaa se 3-6 kuukautta siitä. Kyllä, koska tässä on se riski, että sun keho voi alkaa muodostaa vasta-aineita sitä lääkeainetta kohtaan. Ja sit se ei yhtäkkiä toimi sulla. Ja se voi olla kerrasta poikki. Että sit se ei enää ikinä tyylin toimi sulla. Tota mä en haluaisi, koska siis mä rakastan tota ainetta. Niin, eli tässäkin maltti on valttia. Tai sit sä hoidat koko feissin yhdellä kertaa ja niin kuin sit oot puoli vuotta ilman mitään. Et kannattaa ottaa joko kaikki kerralla, mitä haluatkin, tai sit sun pitää odottaa. Jep. Mut hinnoista. Meidän manageri sanoi, että muistakaa puhua hinnoista. Niin, mulla siis hoito maksoi 170. Se vähän vaihtelee eri paikoissa, mutta siinä paikassa, missä mä kävin, niin maksoi 170. Mulla laitettiin 7,5 yksikköä per niinku puoli. Mutta sekin sitten... Se on yksilöllistä paljon sinne laittaa. Ammattilainen katsoo sitten sen, että kuinka paljon sitä menee, mutta sillä musta tuntuu, että on tosi paljon eri tai siis niin kuin eri hintoja eri paikoissa. Et joku on tosi halpoja, ja joillakin, tai aika usein se menee silleen, että on per alue. Ja sitten niin kuin... Lisäalueet, niin. Hinta on X siihen, jos haluaa. Mutta se just niin kuin, että sun pitää hommaa se, tai hoitaa se samalla kertaa ne kaikki alueet, mitä sä haluat hoitaa. Niin. Näin. Mutta mitä sä otit? No siis mähän otin ihan ensimmäistä kertaa ikinä potoksia tossa, no nyt siitä on aika lailla kuukausi. Ja mua on siis mietityttänyt se, että mä näytän usein aika vihaselta. Ja se johtuu siitä, että mulla on raskaat kulmat. Ja nyt mä huomaan, että mun niinku, tavallaan se, että ne kulmat on tosi alhaalla, niin mulla on alkanut tulemaan tuohon nenän yläpuolelle niin semmoinen vaakajuonne. Kun jotenkin tuntuu, että otsa roikkuu. Ja se on häirinnyt mua, koska mä en oo kumminkaan mikään murjottaja. Niin halusin vähän iloisempaa ilmettä. Ja mä kävin ottaa siis, me laitettiin mun sibeliusjuonteisiin. Ja mikä on sibeliusjuonne? Ne tulee, kun sä rypistät kulmia. Niin kun. Eli siis ne on ne
kulmakarvojen välissä tuleva semmoinen niinku kiukkujuonne. Jep, se. Niin siihen laitettiin. Ja sitten me laitettiin kulmakarvojen alapuolelle. Niin se liftaa niitä. Aivan. No mutta sä et näytä enää niin vihaselta. Niin. Sulla on avartunut katse. Joo, kyllä se teki paljon. Mutta sehän on silleen, että botoxhan ei vaikuta heti. Ja se on aika semmoinen, että sen haluaisi, että se tapahtuisi heti. Kyllä musta tuntui jotenkin, kun se aine pistettiin muhun, niin sitten sen jälkeen oli silleen, että vau, että nyt tää niinku alkaa, että kyllä tässä jotain tuntuu. Mutta oikeasti kun mä katson niitä videoita, niin ihan samalla lailla niin ne liikkuu, mutta... Mutta siitä tulee sellainen niinku fiilis, että okei, kyllä tämä toimii. Mä en tiedä, se voi olla jopa vähän ehkä sellainen, että semmoinen lume-efekti, mitä tulee, jos sä niinku silleen, monesti niinku allergiatesteissä, niin nehän pistää yli keittosuolaa osaan. Ja sit sä oot heti silleen, tai sit sama kuin mulle esimerkiksi tuli jossain rokotteessa, mä olin ihan silleen, Joo, siis siitä tulee semmoinen, just toi lume-efekti, että sun mieli on vähän voimakkaampi kuin se lääkeaine oikeasti. Mutta kyllä se niinku seuraavan päivän se oli semmoinen, niinku, mulla ainakin siis niinku hymyili tuntui vähän sellaiselta niinku raskaamalta tai semmoiselta, että niinku tuli sellainen fiilis, että okei, tämä lihas ei toimi ihan samalla tavalla. Ja sen 2 viikon aikana, mitä se vaikutti, niin oli jotenkin tosi semmoinen niinku jännä tunne, että se niinku just tuntui vähän sellaiselta niinku raskaammalta. Että piti keskittyä tosi paljon siihen, kun hymyilee, kun se ei niinku noussut enää samalla tavalla. Jes. Mulla taas oli just silleen, että se mun laittaja sanoikin, että susta voi tuntua parin päivän jälkeen siltä, että niinku verho nousisi sun silmien edestä. Ja siis tyyli tolta se tuntui. Että niinku, ei enää, koska mä olin silleen tosi nyrpeänä koko ajan, koska jotenkin siihen piti keskittyä tosi paljon. Ja yhtäkkiä sulle ei ole sitä tunnetta, että ne vaan tiiäks on. Niin se oli niinku tosi kiva tunne. Jep. Ja sit se itse pistäminen. Sulla se oli ensimmäinen kerta. Mä oon joskus aikaisemmin käynyt niin kuin 2 vuotta sitten ottaa tämän. Mutta miltä susta tuntui se niin kuin pisto? No mä pelkäsin sitä alkuun tosi paljon. Tapani mukaan. Kaikkea pitää pelätä. Mutta se oli tosi helppo. Siis se oli mun mielestä vähän niin kuin semmoinen itikan pisto. Et se on tosi ohut se neula. Se aine vähän tuntuu sille pientä semmoista kirvelyä, joka menee about heti ohi. Tosi helppo. Ja sehän kestää siis tyyliin maks 5 minuuttia. Mulla oli 2 aluetta. Niin Mähän taas mä olin niinku aivan paniikissa. Mä olin siis, kun on tällä alalla, niin tieto lisää tuskaa. Ja mulla oli semmoinen hirveä paniikki, että apua, se pistetään just tuohon niinku nasojen kohdalle. Tuossa on verisuoni, tuossa on iso valtimo. Mä aloin niinku miettiä sille mun sydäntykyt ja mä mietin sillä, että nyt tähän mä nyt kuolen. Ja mä siis, kun ei niinku hallitse sitä tilannetta, niin sitten tulee sellainen niinku olo, että sä oot siinä jonkun muun armoilla. Joo, ja sitten kun siinä oikeasti, kun mä menin silleen niin kuin täysin vaaka-asentoon makuulle ja mä tuijotin kattoa ja mä olin ihan silleen fuck. Mä olin siis sun mukana silloin. Ja en mä kyllä huomannut susta, että sua olisi jännittänyt edes. No mä olin Sä olit sisäisesti niin. raunio. Niin, joo. Ulkona tyyni. Joo, siitä videosta, minkä sä kuvasitkin musta, niin siitäkin näkee, että mä ihan silleen pyörittelen silmiä ja on silleen melkein pyörtymässä. Joo, ihan silleen. Mutta sehän oli tosi nopea. No se oli tosi nopea, mutta siinä vähän silleen, siinä yhdessä kohtaa toisessa puolessa, niin se silleen niin kuin tuntui, että se silleen rusahti. Sitten mä olin silleen, no niin, nyt mä kuolen. Ei ole yhtään dramaattinen. Ei se ollut paha. 2 pistosta. Joo, se on tosi helppo. Joo. Se on helpompaa kuin huulien täyttäminen. On. Siinähän tulee 1 000 000 pistoa, kun sitten taas tässä ne on tosi nopea. Jep. Se oli ihan easy peasy. Mikä on seuraava paikka, mihin sä otat? Mä haluan kokeilla sitä lip flippiä. Joo.
Koska mähän en uskalla huulitäytteitä ottaa. Niin sit mä ajattelin, että toi voisi olla semmoinen niinku helpompi kokeilla. Sitten näkee vähän, että miten hyvin pystyy sanoa S ja miten hyvin osaa juoda pillistä. Joo, sittenhän sitä voi täyttää, jos sitä haluaa, mutta Katsotaan. mun laittaja suositteli, että jossain kohtaa voisin laittaa botoksia nenään. Okei, mitä? Koska mulla tulee semmoiset bunny linesit, eli kun sä rivistät nenää, niin sulla tulee semmoiset viivat. Tuleeko mulla? Tulee. Tuleeko? Joo. Fuck. Että ne kuulemma pahenee sit iän myötä. Oikeasti? Joo. Niin mä ajattelin, että no mä voisin kokeilla sitä. Ja tietty siis tästähän mä en enää luovu tästä otsasta, että tää on niinku forever. Pitäisiköhän mun kokeilla jotain otsaa? No, Kulmien kohotusta jotain. Ja sit kun tulee niitä harakanvarpaita, kun alkaa tulla kato ikää. Sit pitää ehkä hoitaa ne. Joo, mutta siis nyt kun mä oon päässyt tämän niin kuin botoksin makuun, niin mä rakastan edelleen, niin kuin sanoin aikaisemminkin, rakastan tätä ainetta. Mä tuun jatkossa aina ottaa tätä. Tämähän nyt ei ole siis mikään semmoinen mainos, että käykää ottamassa, vaan enemmänkin semmoinen, niin kuin, että minä rakastan tätä ja minä tuun haluamaan ottaa tätä. Niin, kunhan tässäkin... Se on vähän semmoinen niin kuin ennaltaehkäisevä, että ennen kuin tulee mitään silleen. Tässäkin on ehkä se, että kun on vastuullinen laittaja, joka ei vaan laita kaikkea, mitä sä pyydät, että sulla on sitten niinku jääkasvo sen jälkeen, kun sulla ei mikään paikka liiku. Ne on aika pelottavia. Mä en sellaiseksi halua. Että jos on semmoinen oikea, niinku, että tohon voisi olla hyvä, niin joo. Mutta niinku, kunhan se ei lähde taas liikaa, niin mun mielestä se on ihan ok. Ja musta tuntuu, että tosi moni käy ottaa botoksia. Niin käy, siis mut se on ihan kukaan super. Ei puhu siitä. Jep, se on ihan superyleinen, mutta just kukaan ei puhu siitä. Jep, ihan totta. Mikä on vähän ehkä niin kuin silleen, en mä tiedä, huono, koska kyllä mun mielestä niin kuin, kyllä näistä asioista voi puhua. Kyllä mä nyt mieluummin haluaisin just niin kuin sekin, että Kylie Jenner sanoi, että se on saanut sen huulet pelkällä meikillä, niin ei ollut totta. Ja sitten kun se tulee julki, niin sitten onkin silleen, en mä koskaan sanonut, kun ei kukaan kysynyt multa. Onhan kysynyt. Sitten silleen just, että miksi sä vois sanoa tommosia asioita. Että hei, mä haluan hoitaa mun ihoa, että mulle ei tule jatkossa semmosia otsaryppyjä, että sit mä käyn ottaa sitä botoksia sinne aina kerran vuodessa. Niin. Tavallaan just se, että niin moni tekee sitä, mutta kukaan ei uskalla oikein puhua siitä, koska siitä tuomitaan. Mutta sekin luo vääristyneitä niin kuin sellaista kuvaa, että joku 40 vaikka voi olla aivan sileä kasvonen, vaikka hän on ottanut botoksia 10 vuotta. Eli sen takia mun mielestä tästä pitää uskaltaa puhua enemmän, että ei tulisi sitä semmoista niin kuin vihaa sun päälle sen takia, että sä sanot vaan, että sä oot käynyt. Jokainen voi käydä ottamassa tai olla ottamatta, mutta et ketään ei tuomittaisi, niin se olisi tosi kiva. Mistä sitten niinku sillä just, tai se on vähän hankalaa, että sit sä löydät sen oikean tyypin, joka pistelee sulle niinku silleen vastuullisesti ja semmoisille alueille, mistä sä saat apua, että se ei ole vaan semmoinen, että sit sä oot semmoinen frozen face, niin se on aika hankalaa, mutta kai se niinku sit silleen, kun sä opit tuntee eri tekijöitä ja oot käynyt ottaa pari vuotta, niin sit se on ihan ok. Mutta vähän ehkä siitä niinku, no sulle ei kai romahtanut nyt kulmat, mutta onko se mahdollista? Se on hyvinkin mahdollista, että joillakin voi romahtaa kulmat ja joillakin voi tulla Spock-kulmat. Spock-kulmat on siis ne semmoiset, että ne sojottaa suoraan ylöspäin. Niin, ne lähtee vähän niin kuin lentoon. Vihanen. Mä en osaa edes tehdä sitä ilmaa. Mutta tässä on onneksi, että se ei ole niin kuin, että se on sitten loppuelämän, vaan joko se voidaan korjata lisäämällä botoksia tai sitten odottamalla hetken aikaa, mutta onneksi kukaan ei jää sille Spockin näköiseksi. Täällä meidän kaverilla,
Silloin oli kuulemma tullut sellaiset. Se, joka olisi hoidattanut sen leukansa. Niin. Joo, mutta eikö se sanonut, että se meni niin kuin 2 viikossa ohi? Joo, se sanoi, että silloin oli alkuun silleen, että ne oli hyvät, sitten ne lähti nousee ja sitten ne laskeutui. Että kai tässä on niinku joku tämmöinen niinku aikavälikin, että no se osaa se hoitaa ja sitten sanoa sen, että mitä kannattaa odottaa sen jälkeen, ennen kuin sitten on silleen apua, meidän ottaa lisää. Kyllä, eli aina kannattaa ottaa yhteyttä sit siihen sun tekijään, että jos tulee joku SOS-tilanne. Mutta SOSista puheen ollen. Mitäs meillä on tänään SOS-cornerissa? Tai siis ehkä pitäisi sanoa, että mikä on SOS-corneri. Niin. Joo, eli meidän siis tämmöinen manageri, Velho, etsii meille joka viikko aina tämmöisen jonkun tarinan, jonka sitten yleensä varmasti Nora lukee. Me ei ole siis kumpikaan kuultu tätä tarinaa aikaisemmin, joten tämä tulee meille molemmille yllätyksenä. Ja sitten me aina keskustellaan tästä, että mitä helvettiä nyt tapahtuu, että oliko tämä kuin SOS vai ei. Jep. SOS-corneri. Tässä SOS-tarinassa päästään kauneuskilpailujen ytimeen, nimittäin Jenkkeihin Kaliforniaan. Tapahtumasta on jo jonkin verran aikaa, joten toivottavasti asiat on muuttuneet noin 12 vuoden takaisesta. Silloin oli kyllä SOS-meno, mutta toivotaan. Kauneuskilpailut on aika eri luokkaa Jenkeissä tänne Suomeen verrattuna, ja Jenkeissä kilpailuhenki on näissä kisoissa viety aika äärimmilleen. Tämän vuoksi ei ole mitenkään kovin poikkeuksellista tai outoa, jos kauneuskilpailua varten halutaan tehdä muutoksia, kuten symmetrian korjauksia tai vastaavia ehostuksia omaan ulkonäköönsä. Tarjolla on kuitenkin tuhansien dollarien palkintoja, lahjakortteja ja mainetta, joten miksipä ei tehtäisi pieniä ehostuksia omaan ulkonäköönsä. Jenkeissä noi missikisathan nehän on aika suosittuja mun tietääkseni. Just semmosia niinku, niihin panostetaan oikein niinku kunnolla ja silleen, jos sä oot Miss Alabama, sä oot niinku queen. Joo, siellä on kyllä ihan eri leveleissä, niin kuin kaikki on Amerikassa, aina vähän suurempaa. Joo, jep. Aikuisille tämä on varmasti ihan ok, eikä tässä ole isompaa ongelmaa. Mutta ongelmaksi muodostuu kilpailuhenkiset vanhemmat ja lasten kauneuskilpailut. Mitä? SOS. Meneekö tämä siihen suuntaan, mihin mä luulen, että tämä menee? Katsotaan. Nimittäin ABC News kertoo tarinan 8-vuotiaasta Britneystä, siis 8-vuotiaasta. 8-vuotias on niin kuin mitä tokalla luokalla. Jep. Ja hänen äidistään Carriestä, jotka päättivät turvautua potuliinihoitojen pariin pärjätäkseen lasten kauneuskilpailussa paremmin. Okei, mä toivon, että se on se äiti, joka turvautui näihin. Mitä? Carrie kertoi lapsensa nähneen äidin ottavan botox-pistoksia aikaisemmin, joten tytär Britneylle tämä oli hänen mukaansa täysin ok. Britneylle pistettiin tyypillisesti 3 eri alueelle 5 pistosta, joilla tavoiteltiin kasvojen juonteiden tasoittumista. Anteeksi, mitkä juonteet on 8-vuotiaalla? Muutaman kerran juonteet kasvoissa tasoittuivat, mutta ei ne täysin kadonnut, koska hän on lapsi. Emme myöskään pistäneet alueille, mitkä tekisivät niin isoa muutosta. No sillä mitä järkeä on pistää ylipäätään? Niin 8-vuotiaalle botoksiin, mitä? Kuitenkin tarpeeksi isosta muutoksesta taitaa olla kyse, sillä huolimatta pistoskivusta äiti Carrie antoi pistoksia useampaan otteeseen. Mitä? Äiti Carrie? Mä toivon, että se äiti ei pistänyt. Antoi pistoksia. Niin. Siis, koska Carrie vieritti vastuuta muille kilpailijoille ja heidän vanhemmille, sillä hän kuuli useilta muilta vanhemmilta lasten juonteiden olevan ongelma ja malleilla olevan ihan normaalia käyttää botoksia. Myös muut lapset kuulemma kommentoivat Britneyn juonteita ja ryppyjä. Välillä pistokset sattuu ja jännittää, mutta siihen tottuu, kommentoi pistojen aikaan vasta 8-vuotias Britney.
Siis mitä helvettiä? 8-vuotiaalla nyt ei ole mitään juonteita. Niillähän on vielä ihan sellainen babyface. Siis se just, ja mun mielestä kaikista kylmäävin juttu tuossa oli se, että ne muut lapset kommentoi sen jotain juonteita. Mm-hmm. Ja toi on niinku mun mielestä ongelmallista. No siis Jenkkien, ylipäätään siellä on jotain lasten kauneuskilpailuja, niin mitä helvettiä? No jep, siis niinku viihteellisesti siis niinku olen seurannut niitä ihan sellainen läpi, mutta niinku toi, että jos ne vaatii oikeasti noin paljon, just silleen, että 8-vuotias Britney käy ostamassa tai laittamassa botoksia vähän otsaan, kun hänellä on juonteita, niin kuin, mitä? Jep, ja siis kyllä tuossa kyseenalaistaa niiden vanhempien niinku kaiken älykkyysosamäärän ja Vastuullisuuden ja kaikki. jep. Ei toi ole siis niinku normaalia, että miten voi niinku oikeasti äiti antaa tolleen laitattaa. Mä toivon, että he on käynyt jossain, eikä silleen, että se on vaan se Carrie ostanut sitä botoksia jostain katukaupasta. Mutta kuka vastuullinen hoitaja laittaisi jollekin 8-vuotiaalle botoksia jossain klinikalla? Niin kuin se on just se, että voi olla, että kaikki on kieltäytynyt ja siksi se äiti pisteleekin sille. Mutta miten se äiti tietää, mihin pistää? Se just, että tässähän voi käydä sille lapselle, jos se otsaa just pisteli, että tulee ne spokkulmat tai ne romahtaa. Oh my god. On tää kyllä niinku maailma on silleen sairas. Että tääkin silleen aineenahan tää on myrkkyä. Että en mä niinku itse mä en esim. Lähtisi nyt tosta noin vaan pistelee ilman mitään koulutusta. Kyllähän mulla pitäisi olla tietotaitoa siitä, että mihin mä pistän sitä ainetta. Että just välttää tollaiset tilanteet, että tulisi jotain komplikaatioita tai tulisi jotain huonoja lopputuloksia. Kun sitten se, että pistelisi vaan rahan takia. Se just. Että kyllä tuossa pitää olla vastuullinen, koska kyseessä on kuitenkin lääkeaine. Niin. Vastuullinen tekijä. Onneksi näitä on niinku, no Suomessa just kun valvotaan tätä alaa, niin, ja hyvä, että sinne Englantiinkin on tulossa tämä laki, koska siis sit me vältetään nämä tällaiset SOS-tilanteet. Niin, just tää. Koska aina löytyy niitä moraalittomia ihmisiä, jotka tekee ihan mitä vaan rahasta. Niinpä. Tämä oli ehkä sillain ensimmäinen jakso. Me voitaisiin varmaan puhua tästä niinku vielä vaikka kuin paljon. Joo, ja varmasti voidaan tehdä toinen jakso tästä aiheesta. Tästä riittää paljon puhuttavaa. Niinpä. Joka keskiviikko meillä tulee jakso Spotifyhin ja YouTubeen. Seuraa meitä Instagramissa ja TikTokissa ja Kyllä. subscribea meidät YouTubessa. Kyllä. Hei, ensi viikkoon. Hyvä, moro!